Kansallispuistoissa tehdään hyvinkin tarkkaa kävijäseurantaa ja lasketaan kansallispuistossa käyntimääriä ja tehdään kävijätutkimuksia. Ja näiden kahden yhdistelmällä sitten saadaan hyvin tarkkoja tietoja. Käyntimääriä seurataan joka vuosi hyvinkin tarkasti ja kävijätutkimuksia tehdään sitten tietyin säännöllisin väliajoin. Eli käyntimäärätiedolla saadaan jokaisesta kansallispuistosta ja muista suojelualueesta saadaan hyvin tarkka tieto, että montako ihmistä tai montako käyntiä sinne tehdään sinne puistoon. Ja kävijätutkimuksista me selvitetään sitten sellaisia asioita, että mitä ne ihmiset siellä tekee, kuinka pitkään ne siellä viipyy siellä alueella, missä he käy siellä alueella ja minkälaisia odotuksia heillä on siitä kansallispuistosta. Ja saadaan myös sellaisia tietoja, jotka liittyy terveyteen ja hyvinvointiin, motiiveja, miksi sinne tullaan sinne alueelle ja hyvin paljon tärkeää tietoa, jota sitten säännöllisesti seurataan. Niin, kävijätutkimuksista saadaan myös tietoa siitä, että kuinka tyytyväisiä asiakkaat on palveluihin ja saadaan tietoa heidän rahan käytöstä, eli päästään kiinni talousvaikutuksiin. Näitä kävijätutkimuksia tehdään ja kävijäseurantaa tehdään ympäri Suomen useissa kohteissa ja voidaan sitten vertailla eri alueita toisiinsa ja saadaan niistä hyvin tarkkaa tietoa. Käyntimäärät on kehittynyt viime aikoina, viimeisen 10 vuoden aikana kansallispuistoissa ja asiakaspalvelupisteissä. Käyntimäärät on tuplaantuneet. Ja viime vuonna 2020 maastokäyntejä on ollut 8,2 miljoonaa ympäri Suomen. Ja näistä on noin 4 miljoonaa kansallispuistossa. Niin korona-aika on tuonut oman lisänsä. Jatkuvaa kasvua on ollut ennen korona-aikaakin, mutta nyt sitten koronavuodet on tuonut sitten vielä reilusti lisää. Mutta sitten lisää noista kävijätutkimusten tuloksista. Kävijätutkimuksista saadaan sitten irti erilaisia asioita ja esimerkiksi kävijäsegmentit. Ja ollaan jaettu kansallispuistokävijät 4 segmenttiin. On itsensä kehittäjiä ja seikkailijoita ja nostalgikkoja ja rentoutujia. Ja näiden eri kävijätutkimusten vertailusta selviää, että erityisesti terveys- ja hyvinvointivaikutukset on sellaisia, jotka on noussut sitten kaikkien näiden segmenttien niin motiivissa lähteä tuonne kansallispuistoon. Ja sitten muita kävijätutkimuksen perusteella vuosien varrella kasvaneita asioita on sitten erityisesti luonnon kokemisen merkitys, mahdollisuus olla itsekseen, eli luonnossa rauhoittuminen ja rentoutuminen ja sitten vielä henkisen hyvinvoinnin tavoittelu. Muita havaintoja kävijätutkimuksista on sitten viime vuosilta, että naisten suhteellinen osuus kaikista kävijöistä on kasvussa. Seuruekoot on pienentyneet, eli ei ole niin paljon isompia ryhmämatkoja, vaan pienemmillä porukailla. Perheitä on enemmän. Ja semmoinen asia on löytynyt tutkimuksista, että se kansallispuisto on aiempaa useammin se varsinainen syy siihen matkakohteen valinta, että miksi sille alueelle ylipäätään tullaan. Muutamia lieveilmiöitä on löytynyt viimeaikaisista tutkimuksista, eli kun isosta kävijämäärästä johtuvia häiriötekijöitä, niin niitä on kävijät kokeneet jonkun verran enemmän. Joo, no ehkä noista koronan vaikutuksista viime vuosien matkailuun kansallispuistoissa niin muutama asia
tietenkin kun kävijämäärät on kasvaneet, niin on tullut vähän lieviä ilmiöitä lisää. Sitten semmoinen asia, joka on huomattu, on, että kansallispuistossa yövytään enemmän, että käydään telttaretkillä enemmän ja perheitä on sitten ollut enemmän vierailemassa. Matkailuyhteistyön perusperiaatteet kansallispuistoissa on, että kehitetään yhdessä kestävää matkailua. Ja tavoitteena on, että kaikki sitä aluetta käyttävät niin toimii samojen periaatteiden mukaisesti. Ja tekemällä sitten, kun Metsähallitus tekee sopimuksia yritysten kanssa, niin näiden sopimusten avulla sitten huolehditaan, että kaikki toimijat, kaikki yritykset siellä alueella, niin ne toimii sitten kestävän matkailun periaatteiden mukaisesti. Jokamiehen käytössähän nämä kansallispuistojen palvelut ja palvelurakenteet, niin ne on maksuttomia, niitä voi kuka tahansa käyttää ihan vapaasti. Mutta sitten kun näitä palvelurakenteita käytetään liiketoiminnassa, niin silloin yrityksellä täytyy olla sopimus Metsähallituksen kanssa ja niiden palveluiden käytöstä sitten maksetaan myös käyttömaksu. Ja käyttömaksu on reilun euron per asiakas per päivä. Yhteistyösopimus, joka tehdään, niin se on hyödyllinen molemmille osapuolille. Eli yrittäjä saa käyttöoikeuden alueelle ja näihin palvelurakenteisiin. Ja lisäksi sitten yritys saa siinä paljon kaikenlaista käytännön työkalua, että siinä voi käyttää esimerkiksi tämän alueen tunnusta, logoa ja on erilaisia viestintäaineistoja, joita yritys saa sitten omaan käyttöönsä. Ja myöskin tutkimusaineistot, käyntimäärätiedot, tämän tyyppiset asiat on sitten käytettävissä siihen liiketoiminnan kehittämiseen. Sopimuksella tietenkin Metsähallitus sitten varmistaa, että kaikki aluetta käyttävät yritykset ja se heidän toiminta, niin se on sitten asianmukaista ja vastuullista. Kansallispuiston tulo tänne alueelle ja ihan tämän meidän matkailukeskuksen ytimeen, niin se on kyllä tosi merkittävä juttu Sallan matkailulle, etenkin kestävyyden ja ympärivuotisuuden kannalta. Me eletään täällä erämaan keskellä ja tämä luonto on meille se ykkösasia, minkä takia matkailijat meille tulee ja sen säilymisestähän me halutaan pitää kynsin ja hampain kiinni, että tämä erämaa tässä ympärillä säilyy ja edelleenkin voi kiivetä tuonne Sallatunturin huipulle ja katsella 100 kilometriä ympäriinsä ja näkemättä kaupungin valoja ja jos sieltä näkyy vaan sitä pelkkää erämaata, niin se on meille se meidän matkailun ydin niin sanotusti. Ja me ollaan tehty kestävän matkailun eteen tosi pitkään tällä alueella töitä, että meillä on ollut kymmeniä vuosia, niin on ollut jo erilaisia kestävän matkailun kehittämishankkeita täällä alueella ja ollaan ollut Visit Finlandin Sustainable Travel Finland kestävän matkailuohjelmassa pilottikohteena ensimmäisten joukossa mukana ja nyt tämä kansallispuiston tulo, niin kyllähän tämä tuo semmoisen statusarvon myös sille kestävyydelle, että se on ihan eri lailla tunnettu käsite kansainvälisillä markkinoilla varsinkin, niin tämä National Park, kun että sitten pelkkä Protected Area, niin kyllä se sitä kautta on meille iso asia niin kuin kestävyyden markkinoinnin kannalta myös. Ja no sitten ympärivuotisuus, joka liittyy kans osaltaan kestävyyteen, niin meillä on ollut hyvin isot sesonkivaihtelut täällä Sallassa, niin kuin monessa muussakin Lapin matkailukeskuksessa, että meillä on selkeästi vahva talvisesonki ja sitten kesällä on omanlaisensa sesonki, joka ei kuitenkaan veä vertoja niin kuin sille talven sesongille, niin nyt tämä kansallispuisto, niin sen toivotaan, että se tasaa sitä sesonkivaihtelua ja sitä kautta sitten tuo tänne ympärivuotisesti matkailijoita ja vielä toivotaan, että tuo semmoisia kestäviä matkailijoita sitten niin kuin kansallispuistostatuksen myötä.
Ja se ympärivuotisuus, niin sehän merkitsee meille sitä, että me saadaan työllistettyä paikallisia matkailutyöntekijöitä. Meillä suuri osa matkailutyöntekijöistä on paikallisia, jotka täällä asuu, niin niillä on ympärivuotisesti töitä. Ja se on niin kuin iso asia meille alueena. Sitten se myös tarkoittaa sitä, että meidän matkailuyrityksillä on niin kuin mahdollisuus siihen kannattavaan ympärivuotiseen liiketoimintaan. Eli etenkin nämä 2 asiaa, kestävyys ja ympärivuotisuus, niin ne on semmoisia isoja asioita, mitä tämä kansallispuisto meille niin kuin vielä vahvistaa täällä alueella. No joo, tietenkin tuommoiseen, niin kuin meillä on tämä ohjelmapalvelukeskus tuossa Poropuistossa, niin hyvin tärkeää on, että meillä on luonto, mikä pysyy semmoisena, että ei suunnitella jotakin ohjelmaa ja yleensä ne suunnitelmat tarkoittaa, että se ohjelma tehtäisiin sinne 50 vuotta samaan paikkaan, niin jos tiettyyn johonkin mettäkohteeseen suunnittelet ja vuoden päästä menet ja se on hakattu siljaksi, niin ei se oikein toimi niin, että kansallispuistohan niin takaa sen, että se luonto säilyy semmoisena. Samaten tietenkin niin tämä ajatellen Sallan kansallispuisto, kun se siihen tulee, niin sehän on tuossa ihan meidän päärakennuksen nurkalla, että siitä on helppo matkailijaa ohjata kansallispuistoon ja samaten toisinpäin, että ne, jotka tulee siihen puistoon, niin varmaan osa sitten tulee sinne meidänkin ohjelmiin mukaan, että saadaan sitä kävijämäärää sinänsäkin. Ja sitten mitä on hoksinut niin viime vuosina, niin monet matkanjärjestäjät, niin sieltä taholta kysytään paljon sitä, että mitä kriteereitä teillä on, että miten te pystytte näyttämään kestävää matkailua. Ja jostakin syystä ne ei usko sitä, jos siellä joku upi sanoo, että täällä on tosi hyvä hengittää täällä Sallassa, mutta kun lukee vaikka, että kansallispuisto, että meillä on tämmöinen kansallispuisto, niin se heti tuo semmoista. Tuossa 1819 tehtiin parikin semmoista kohennettua matkaa tuonne Saksaan Sveitsiin ja käytiin matkatoimistoissa kyselemässä ja siellä tuli varmaan 80% matkatoimistoista niin tuli esiin se koko matkailuketjun kestävyys, että kaikki piti olla niin kestävää matkailua ja nimenomaan tuo kansallispuistojuttu tuli esille, että se olisi niin semmoinen tärkeä tekijä, että monet matkailijat nimenomaan se kansallispuisto takaa sen, että se alue on puhasta ja hyvää. Ei välttämättä tuommoinen, joka miljoonakaupungissa asuu, niin sille ei sano se, että Salla in the middle of nowhere, vaikka se nyt on hyvä slogani, niin ei se välttämättä sano, että se luonto olisi puhasta, mutta se kansallispuistosana National Park, niin se tuo sen, että no tuollahan on pirun hyvä paikka mulle, että siellä on puhas luonto. Ja kyllä tosiaan tämän päivän matkailija, niin kyllä se hakee sitä tuommoinen luontomatkailija, niin sitä aluetta, missä oikeasti panostetaan siihen kestävään matkailuun. Että niin kuin tämähän tukee näitä, mitä meillä on jo olemassa olevia Green Keytä ja tämmöisiä millä niin on luvattu, että pidetään luonto ja kaikki muu toiminta, niin se pidetään semmoisena kestävänä. Kansallispuiston jo lähellä olo ja sitten vielä kaikille noita retkiä, mitä kansallispuistoon suunnataan tulevaisuudessa, niin ne on tietenkin tae sille. Semmoista yhteistyötä, tuossa oli jo aikaisemmin puhuttanut sitä yhteistyötä, että miten se on molemmin puolista, niin hyvänä esimerkkinä voi mainita, että me tehtiin semmoista, tai tehdään tänä päivänäkin vielä kanoottiretkiä tuonne Oulangan kansallispuistoonkin, ja siellä oli yhteistyöllä semmoinen, että biologit tutki semmoista tulvaniittyä, ja siinä sattui olemaan molemmin puolin jokia samantyylinen tulvaniitty, ja toinen puoli leikattiin, niitettiin, ja me tehtiin se sillä lailla, että me käytettiin siellä asiakkaita ja asiakkailla niitettiin se sitten viikatteella se niitty ja me saatiin sitten taas niin kuin Metsähallituksen puolelta niin oma tulipaikka, missä saatiin rauhassa kähertää, ettei ollut sitä massaturismia siinä. Että siinä on niin kuin yhteistyö aika hyvin kohdalla.
Toki en tänä päivänä vielä tiedä, mitkä ne on ne tulokset ollut. Toivottavasti niistä tulee vielä jotakin. Mutta ihan semmoisiakin asioita. Ja meillä tuo poropuistoalue ja sitten tämä kansallispuisto, kun ne on ihan niin kuin kyljessä. Että nehän sillä lailla tukee molemmat toisia. Ja sitten tietenkin meillä on vielä vähän muuttumassa, että siinä poropuisto tulee kyllä säilymään, mutta sitten se ohjelmapalvelupuoli vielä tulee semmoilla Wilderness Parks nimellä, niin saa semmoisen niin kokonaisvaltaisen matkailuelämyksen matkailija, joka käy kansallispuistossa, niin voi samalla käydä vähän Wilderness Parkia vilkaisemassa ja poroja vilkaisemassa ja muuta. Että minusta tämä yhteistyö on hyvinkin tuottavaa, tai kuvittelisin, että on tuottava. Tietenkin näissä on ollut monenlaista tässä Sallan kansallispuistossa niin paikallisia ajatellen, että mielipiteitähän on yhtä monta kuin on asukastakin, että toisilla tuntuu, että menettää kaiken ja toiset tuntuu, että saavat valtavasti siitä. Ja kyllä minä uskon, että ne, jotka tällä hetkellä ajattelee, että siinä menee jotakin, minä menetän jotakin, niin sitten kun huomaa, että tästähän tuleekin pysyvää. Ei tämä mettä mihinkään menekään, se jää pitää. Metsästyshän se on ollut se suurin puheenaihe varmastikin tuolla ainakin Tepoilin paarissa, jos ei muualla. Mutta toivotaan, että tämä metsästysoikeus kuitenkin paikasilla säilyy, että on se kuitenkin semmoinen sen verran vahva perinne Sallankin alueella. Ja varsinkin jos me saadaan joku nuori sieltä puhelimen äärestä ja tietokoneen äärestä vaikka kansallispuiston mettälle, niin minusta sitten ei ole enää ristiriidassa. Ja kun sitten vielä pidetään se metsästys, niin kuin se on suunniteltukin, että se on se oma erämaaosuus ja sitten on se joka miesluokan kävijäalue, niin ne pysyy erillään, niin ei niillä pitäisi mitään kilpailua olla kesken. Että kaikki voittaa. Sallan alueellahan on kaiken kaikkiaan tosi kattavasti jo olemassa oleva reitistö, palveluvarustus kaiken kaikkiaan ja täällä on suojelualue, Sallatunturin suojelualue ja sitten on tämä niin sanottu Ruuhitunturin puoli, jotka niin kuin tukevat toisiaan tosi hyvin. Ja jos miettii, että tuleva kansallispuiston alue, kun se nostaa sitä alueen juurikin sitä statusta ja tuo lisää kävijöitä, niin on se hyvä tilanne, että pystytään myös niin kuin ohjaamaan kävijöitä tosi luontevasti vaikka tuonne käymään myös tuolla Ruuhitunturin puolella. Ja siellä on reittejä pistetty kuntoon jo nyt tulevaisuutta ajatellen. Ja sitten tässä suojelualueella on suunnittelut meneillään ja miettiä, miten sitä suunnittelua sitten tehdään, että tuleva kansallispuisto nostaa kävijämääriä huomattavan paljon. Palveluinfra on jo valmiina, mutta se on kattava. Löytyy eri pituista reitistöä, mutta se palveluinfra ei ole niin kuin tarpeeksi kuitenkaan ehkä sille tulevalle kävijämäärälle, mitä täällä tulee sitten olemaan oletettavasti. Joten kaikki tämmöiset taukopaikat on suunniteltava uudelleen, käymäläratkaisut. Käymälät, jotka täällä on nyt, niin ei tule riittämään ja ne ei ole sitten ehkä niin kuin ympäristön näkökulmista kaikkein parhaimmat tällä hetkellä. Eli kaikkiin tämmöiseen pitää kiinnittää huomiota niin kuin kansallispuiston perustamisen yhteydessä ja tehdä siitä ihan sen infrankin kautta kestävää matkailua, jotta se on, ja sitten tehdä se saavutettavuus helpoksi sinne alueelle. Ja sitten on myös siis totta kai niin kuin reitistö, kun mietitään läpi, se kartoitetaan tosi tarkasti meidän paikkatietojärjestelmään, saadaan se tilannekuva, että mikä siellä on se lähtötilanne, että kuinka paljon pitää tehdä korjaustöitä ja kuinka paljon oletettavasti tiedossa sitä reitistön kulumista niin kuin versus nykytilanne, sitten se tulevaisuus, mikä se on se käyttäjäkunta. Kaikki tämmöinen pitää kartoittaa, jotta tiedetään, että mitä niille reitistöille pitää esimerkiksi tehdä, jotta se sitten on kestävää matkailua ja se palvelee sitä kävijäkuntaa. Ja
reitistö on tietysti tosi niin kuin oleellisessa osassa. Sehän on se, mikä niin kuin ihmisiä vie sinne suojelualueelle, tulevalle kansallispuiston alueelle. Ja Sallan alueella on olemassa jo hyvää reitistöä, mutta totta kai pitää sitten sen kartoituksen yhteydessä miettiä myös niitä uusia linjoja, uusia reitistöjä mahdollisesti, miettiä sitä semmoisena kokonaisuutena, että sen retkeilijän on siellä mahdollisimman helppo kulkea. Ja sitten jos lähdetään esimerkiksi uusia reittejä suunnittelemaan, niin sitten niissä totta kai pitää sitten miettiä se ihan niin kuin sen luonnon kannalta myös, että ei voida tehdä uusia reitistöjä esimerkiksi jostain alueelta tai jostain kohdasta, missä on vaikka suojeltavia kasveja tai kulttuuriperintökohteita. Eli sitten siinä tulee semmoinen vuoropuhelu sitten muidenkin tahojen kanssa, että löydetään ne oikeat linjaukset ja tiedetään esimerkiksi, missä ne retkeilijät on kulkenut jo luonnostaan aikaisemmin ja minne mahdollisesti, ehkä jos jotain uutta taukopaikkaa pitäisi tehdä, niin missä on hienoa maisemapaikkaa. Ja siinä on tosi monia puolia, mitä pitää niin kuin miettiä, että ei toimi niin, että vaan päätetään, että tähän nyt teemme uuden reitin ja that's it ja otetaan palaute vastaan, oli se mitä vaan. Että montaa asiaa pitää miettiä. Talvireitit on tietysti helpompia, niistä ei jää sinne luontoon niin paljon jälkiä, mutta kesäreitit vaatii aina paljon miettimistä, ja jotta siitä saa sen kokonaisuuden ja kaikkia palvelevan reittikokonaisuuden ja taukopaikkakokonaisuuden. Sallan täällä alueella tai luonnonsuojelualueella on vähän katselmuskannasta riippuen 8 tai 9 taukopaikkaa tällä hetkellä. Ei olla itse asiassa tällä hetkellä suojelualueella. Se on pikkasen tuonnepäin se raja. Mutta tämä on tosi keskeinen paikka, tämä Tunturilampi. Ja tätäkin tullaan varmasti niin sanotusti remontoimaan kyllä vielä kovasti. Ja sitten kun se kartoitusvaiheessa ne tietoja siirretään tuonne meidän omaan paikkatietojärjestelmään, mikä on vähän niin kuin sen kaiken perusta ja sen pitäisi olla huippuhyvässä kunnossa, jotta sieltä se tieto olisi käytettävissä ja sitä tietysti koko ajan tehdään paremmaksi ja paremmaksi, niin sieltä se sitten siirtyy esimerkiksi reittitieto ja taukopaikkatieto tuonne julkisiin karttapalveluihin, kuten esimerkiksi retkikarttaan. Ja sitten siihen sitten rinnalle taas on esimerkiksi luontoon.fi, missä on sitten eri reittikuvaukset, mihin ihmiset voi sitten perehtyä ja vähän senkin pohjalta suunnitella vaikka niitä omia retkiä ja kulkemisiaan siellä puistossa. Puhuttiin siis yhteistyöstä, matkailuyhteistyöstä ja mitä Metsähallitus sillä matkailuyhteistyöllä tavoittelee, niin oikeastaan se sitoutuminen siihen kestävään luontomatkailuun ja niiden yhteisten asiakkaiden tunnistaminen on meille tärkeää. Ja suojelualueellakin se matkailukäyttö suojelualueella on mahdollista silloin, kun se toimii niiden suojelualueiden tavoitteiden mukaisesti ja luonnon ehdoilla. Että meillä on tehtynä semmoiset kestävän luontomatkailun periaatteet. Siinä on 6 eri pykälää ja ne on semmoiset, mikä niinku on se jalusta sille meidän matkailuyhteistyölle. Ja toivotaan, että me yhdessä niinku voidaan niihin sitoutua. Siellä ne luontoarvot, niiden niinku vahvistaminen ja edistäminen on yksi keskeisimpiä näistä periaatteista. Sitten kuormittamisen, luontokuormituksen niin kuin vähentäminen, paikallisuus, että ne paikalliset kulttuuriarvot, sisällöt, se näkyisi niin kuin siellä tuotteissa ja myöskin sillä alueella. Terveys- ja hyvinvointivaikutukset on tärkeitä ja niitä me pyritään niin kuin vahvistamaan myös sillä yhteistyöllä. Ja sitten me pyritään tietenkin sillä sopimuksellisuudella myös siihen niiden niin kuin paikallistaloudellisten vaikutusten
lisäämiseen, että sillä kansallispuistolla ja sen luonnon säilymisellä olisi arvoa myöskin niin kuin matkailijoille ja niille paikallisille yrityksille, että se vahvistaisi sitä paikallisuutta sitäkin kautta, että ne yritykset saa elinvoimaa ja sille alueelle niin kuin pysyy edellytykset sille liiketoiminnalle. Ja sitten me pyritään yhteistyöllä tunnistamaan yhteiset asiakkaat, jotta se niin kuin viesti alueesta ja sen luontoarvoista olisi siinä mielessä niin kuin yhtenäistä, että tunnistetaan ne vahvuudet siinä luonnossa ja saadaan se sitten näkyväksi myöskin sinne asiakkaille. Lauletaan ikään kuin samaa laulua sen luonnon puolesta. Yksi Metsähallituksen luontomatkailun niin kuin keskeistä tavoitteista on myös se niin kuin retkeilijöiden vastuulliseen toimintaan ohjaaminen siellä kansallispuistoissa. Ja se on hirveän tärkeää meille, että me pystytään tekemään sitä yhdessä niin kuin matkailuyrittäjien ja sen alueen kanssa. Käyntimäärät kansallispuistoissa oikeastaan kaikillakin meidän kohteilla on valtavasti kasvanut viime vuosina. Ja toki se niin kuin käyntimäärien kasvu tuo paljon myös sitten semmoisia lieveilmiöitä, mihin me toivotaan, että me pystytään niin kuin yhteisellä viestillä ja niin kuin vaikuttaa siihen ihmisten käyttäytymiseen. Yksi meidän keinoista on ollut semmoinen niin kuin retkietiketin lanseeraaminen, millä me pyritään niin kuin tuomaan semmoista vastuullista käyttäytymistä siellä luontokohteilla. Ihan niitä perusasioita, roskaton retkeily, eli retkeilijä kaikki ne roskat, mitä tuo sinne luontoon tullessaan, niin keräisi reppuun ja veisi sieltä luonnosta pois. Tulen käyttöön, säästeliäiseen polttopuitten käyttöön, herkkien kohteiden niin kuin suojelemiseen, että pysyttäisiin retkeillessä niillä poluilla ja niiden palvelurakenteiden äärellä, mitä meillä siellä on. Ja tämän tyyppisiin asioihin. Ja kun me ei niin kuin Metsähallituksesta pystytä tekemään yksin, meillä on hirveän tärkeää, että myös ne matkailuyrittäjät ja sen alueen niin kuin muut toimijat, kaikki näkisivät ne asiat tärkeäksi, jotta se sitten saataisiin paremmin asiakkaillekin niin kuin tietoja näkyväksi. Yksi keskeinen osa sitä asiakasviestintää ja Metsähallituksen palveluita on tietenkin luontokeskukset, mitä meillä on usein niin kuin kansallispuistojen läheisyydessä, tai se on kiinteä osa niiden palveluita. Moni näistä luontokeskuksista on ihan niin kuin käyntikohteita itsessäänkin, mutta keskeinen rooli niillä on myöskin niin kuin tämmöisenä tavallaan herättelevänä, luontotietoutta lisäävänä, jotenkin sen niin kuin luontoarvojen esiin nostajana. Että niissä tehdään paljon ihan sitä semmoista niin kuin retkeilyneuvontaa, annetaan ajankohtaisia vinkkejä luonnosta ja kohteista ja tavallaan vahvistetaan asiakkaille monesti sitä semmoista niin kuin turvallisen retkivaihtoehdon niin kuin löytämiseen ja eväitä sen retken toteuttamiseen. Mutta sitten se toinen tärkeä rooli on se, niin kuin se viestintä, että siellä herätellään siihen ympäröivään luontoon ja niihin luontoarvoihin. Näissä yleensä ne on jonkunlainen näyttely, missä niitä paikallisen luonnon erityispiirteitä tuodaan esiin. Ja pääsääntöisesti ne on maksuttomia, eli tarkoitus on juuri niin, että hyvin matalalla kynnyksellä niihin löydettäisiin. Ja kaikissakin näissä luontokeskuksissa me tarjotaan myöskin opastettuja joko kierroksia siellä näyttelyssä, tai sitten me voidaan kohdata ryhmät vaikka sitten kokoustiloissa tai näin, mutta me voidaan myös tarjota semmoista syvempää opastusta ja ympäristö- ja luontokasvatustakin, eli toki kohdennetaan sitä koululaisia nuoriin, mutta itse ajattelen niin kuin luontokasvatuksesta, että sitä voidaan tehdä hyvin monella tasolla, että se sana kasvatus ehkä viittaa siihen, että sillä niin kuin puhutaan nimenomaan nuorista, mutta että se voi olla tämmöistä niin kuin luontotietouden lisäämistä
millä niin kuin ihan sillä, että me annetaan retkivinkkejä ja hoksautetaan ihmisiä löytää niitä hienoja hetkiä luonnossa ja sitä kautta vahvistaa sitä luontosuhdetta, niin myös se on ikään kuin luonto- ja ympäristökasvatusta ja niin kuin tukee sitä meidän ydinviestiä. Luontokeskuksista vielä voisi sen sanoa, että niissä toki nyt on ympäri Suomen erilaisia ja se toiminta painottuu hyvin eri lailla, mutta myös niissä me ollaan niin kuin etitty kumppanuuksia ja monesti esimerkiksi Lapin luontokeskuksissa niin matkailuinfot on niissä samoissa yhteyksissä, koska se on niin kuin tavallaan aika erottamaton osa se, että jos olet retkelle lähdössä kansallispuistoon, niin sä tarvitset myöskin sen alueen palveluista tietoa. Ja usein luontokeskuksista löytyy myöskin ravintola tai kahvila. Se on minusta tärkeä osa retkeä ja retkelle valmistautumista. Ja usein sitten pieni myymälä, mistä voi myöskin niin kuin hankkia sitä luontotietoutta lisää. On usein kirjallisuutta tai jotakin semmoista materiaalia, karttoja ja opaskirjoja ja sitten ihan retkeilyvarusteita. Ja kyllä me pyritään niissä myöskin sitä tuotevalikoimaa kehittämään siihen suuntaan, että miten se viestii vastuullisuudesta ja että ne myös osaltaan toisi sitä luonnon arvostusta ja paikallisuutta esiin.